Tästä tulee tosi huono idea. Okei, mulla nyt lakaa ihan beesti. Mitä V menee? Mitä V menee? Eikö nyt se menee? Nyt se menee, nyt se menee, tiettykki. Tuihon. Mikä vitsi hantti täällä on? Mä nyt täällä 31 vitsi jotain kakka. Oho. Ai joo, mä tiedän, että on niin tyylissä. Mä en. Näytän teille. Tää on niin ärsyttävää pelimuoto, kattokaa. Se on tämmönen, mut siinä pitää mennä piiloon etsiä. Se on niinku piilosta, mut niinku, et niinku, jos se löytää sut, saat sit se etsiä myös. Et sä ja se toinen ja sä ja toinen ja menee! Oh shit, me ollaan voitu. Tarvitaan yhden kerran niitten lippu. Ja meillä on niitten lippu, meillä oli niitten lippu. Ja me voitetaan GG. Ainakin mä saan tehdä 360. Ja pikku trickshot. Ja me voitetaan GG. Nolla kuolemaa, nolla tappuu, nolla yhtä. 100 XP:tä. Mä haluun mennä Okei, mitä vittu. Mä meen äkkiä, oottakaa hetki. Mä menen tonne Lifebuottiin ja sen mä menen survivalkoon me gamesiin. Elikkä tai se survivaliin. Ja mä otan, mä yritän saada täydet rautakamat. Ja jonkun base. World Game survival mode. Eikö se oli survival mode? Vanna sen vuodelle. Mitä peli nyt alkaa sanoa? Täällä on vähän puilattu kyllä. Meillä on eka kukka. Siis itemi on kukka. Tätä, ei vittu. Jos tää koko puu on... Mitä vittua näille tapahtuu? Jos tää puu on kokonaan kaadettu mahdollisuuden. Jos nää kaksi puut on kokonaan kaadettu. Tää puu on just. Tää puu ei oo luonue. Täällä on pakko olla, täällä on pakko olla jotain. Ou! Olisi yksi. Tai kaksi. Kauan on mennä puu. Tää ei riitä pikakseen ja crafting tableen. Täällä on netherräkki. Tehän tästä crafting tableen jälkeen. Me ei saada ihan tehtyä hakkuun, jumala. Tässä olis kiveä heti vieressä. On aika huono spawni. Pitäisikö vaan kuolla ja sit spawnaa uudelleen? Ei. Ei kuolla, kun me voidaan löytää arkku. Tää mikä vitsi tässä pelissä oikeesti vaivaa. Oikeesti eikö sä laittaa? Teiks mä turhaan crafting table, kun tuolla oli kyllä. En tehnyt turhaa. Täällä on tätä... Oh shit, täällä on rakenne. Okei, täällä on tämmöstä, että täällä ei oo enää lunta. Okay.
pakko olla jossain joku arkku mulle. Vai mitä? Okei. Okay. What's up, bro? Get out of here, bro. Äijä lyö! Äijä hakkaa, kattokaa. Kattokaa tää komboa, kattokaa. Mä laitan. Eiks mulla mun YouTube-ränkki päällä, se olis ollu silleen YouTube-ränkki. Mä saan mun lamma, sen mä oon koskaan nähnyt tän päälleks lammassa. Niin voi oikein. Täällä on 3 arkkua, ne on pakko. Niis on pakko olla. Vittu, mä saan kai sisällä kaltamakee. Niis on pakko olla jotain. Bro! Ota sitä paldamagea. Ow! Oli täällä jotain. Enää. Vippi! Mulla ei oo YouTube. Mä en halua kertoa, että mä oon YouTube. Kaikki haluu. Siis kukaan ei uskois mua. Sinne on silleen, no et ole. Mä oon silleen, onpas, mä katso mun kanava. Alue on. Tänne näin nimilappu. Jumalauta, se on vippi. En mä halu mennä. Mä haluun mennä tää äijä kimppuun. Kattokaa mun luvuttiin. Älä tuu vittu. Älä tuu tänne, älä! Mikä mun nimilapu on mun ihan sama? Mä yritän saada rautakamat tai timanttikamat. Niin tarvii ainakin pari arkkuu. Mä en aio tappaa tota vippiä. Kun niinku, se käytti rahaa oikeesti, että se osti vippiä. Ja sillä on tommoset hienot siivet. Joo. Näetkö sä mut bro? Joo, tossa crafting table. Olisiko se lootti? Mä en halua, että tää seuraa mua. En halua oikeesti. Tais lähtee, okei. Okay. Ai se on tossa. Se ei taida seurata mua. Oh, shit! Tää on niin pieni alue. Mä oon nälkäbaari noin pieni. Mä oon pyytä tän ruokaa. Mä oon oikeesti lammas. Mä oon silleen, miksi mä voin juosta? Kuole! Miks kestää ikuisuus kuole? Okei. Okay. Minä pitää mennä paistamaan tää. Mikä vittu tää on? Olis parempi, jos mä tekisin sen näin. Toivottavasti toi vippi ei nähnyt tota. Loista. Mä yritän se, tässä on paljon luuttia, niin tässä mä saan hyvin. Tää äkki ainakin yks. Aika on. Tehään pikku tehään maanalainen talo. Että me kukaan ei löydä sitä. Tai voi sen löytää jos joku mainaa. Mut jos sä tuut tähän meidän lifeboattiin. Ja no lifeboat survivalmuuteen. No sulla on mahdollisuus nähdä mut niin. Jos sä vaan tuut tänne, laitat chattiin, että onks jouskari
täällä, niin sit mä voin vastata, että no olenhan minä täällä totta kai, että olikohan. Tehän katsotaan tää uuni. On tää nyt kivikamat. Tehän katsotaan tää. Se Vipin nimi näkyy. Onneksi haluaisi tiimata mukaan, onneksi ei vaan ole silleen loser, jouskari, loser. Jos sä oot VIP-rankki ja katot täällä videoa ja sä oot toi tyyppä, niin no... Niin, elikkä sä oot sitten ostanut VIP-rankki, joka on aika hienoa mun mielestä. Kun VIP-rankki on mun mielestä tosi easy saada, kun se maksaa rahaa. Oikein elämän rahaa. Jos sä tiedät semmosen serverin kuin Hypixel. Jos sä tiedät, mutta se on semmonen serveri. Tää tulee. Okay, se on semmonen serveri, että älä tapa mua. Sillä on timanttikirves, en halua tapella senkaan kyllä. Mut niinku jos sä tiedät, se on Java Editionissa Hypixel. Mä en tiedä voiko Bedrockin liittyy. Niinku jos sä meet Javalla Hypixel.nettiin. Niin se on, siellä voi ostaa VIP-ränkkejä kullalla, eli sä voit saada kultaa jotenkin ja sä voit ostaa ränkkejä. Mä unohan, että on Minecraft, että mä voin vaan juosta loputtavasti, paitsi mun nälkäbaari. Mä oon jo tottunut Fortniteen. Oho, jääbiomi. Miks tää raja on näin pieni? Kohta huomaan. Sillä seinällä. Olisikohan nyt aika mennä hakkaan timantteihin? Niinku, olisiko nyt aika mennä hakkaan timantteihin? Miks täällä on kaksi katsojaa? Okay. Joo, mennään hakkaan timantteihin. Okei. Okay. Miks täällä on kaksi katsojaa? Aika harvoin tulee kaksi katsojaa, jos tää nyt vaan tietää. Toinen katsoja, niin harvoin tulee kaksi ainakin mulle. Ja joskus on tullut 4 katsojaa. Oikeesti, jos sä et usko, niin no, en mä tiedä. Jos sä pääset tai pelaat Lifeboat-serveriin, niin tuu Lifeboat-serveriin ja sitten tuu tänne survival-modeen. Joo. Niin täällä sä voit nähdä, mutta laita hei vaikka chattiin, jos sä tuut pelaa mukaan. Koska mä en oo koskaan pelannut mun katsojien kanssa. Se olisi kyllä hauskaa vai mitä? Joo, kaikki sanoi, että ei älä kaiva suoraan alas, mut joo. Mä en kaiva. Jos sä kaivat suoraan alas, niin se on aika vaarallista, kun siellä on yleensä jotain laavaa. Mulla on 15 nyt. Mä laitan mun koodimoden tässä. Mä sain tuon tän nimeksi koodimoden aktivoitu sen takia, koska mä aktivoin mun koodimoden, elikkä teen kaikki jotkut timanttikamahlekin tässä. Niin sen takia mä oon ihan koodimoden. Mä yritän tehdä paljon videoita tästä, niin he puhut tästäkin. Mainitaan tälleenkin. Yritetään mainita. Mainitaan nyt vähän suoraan alas. Mainitaan suoraan alas niin kauan, että me ollaan nollassa. Oh shoot, mä en näe mitään. Mä laitan soihdunäkkiin. Toivottavasti se viippi ei tuu. Mä löysin luolet. Mulla ei oo rautahakku, niin mä voin hakata kultaa. Sitä ei oo luutattu. Oh, what is this? Kyllä nyt jossain on rautaa oikeesti. Ei tässä ole rautaa. Mä katsoin, että siinä on se. Mulla on yksi soittu. Voisin tehdä kyllä lisää, mutta en mä halua tehdä lisää. Tässä on redstone. Harmi, täällä ei ole mitään rautaa. Onks tässä? No hiiltä, hakataan vähän hiiltä tästä. Tehdään lisää muuten soihtuja. Lifeboat survival mode on tosi hauska, kun siellä on muita pelaajia ja sä voit... No, tiivata niitten kaille kiinni, että ne...
Kiima taaks! Tuolla on vaan. Minä tästä etsin. Älä anna tätä kultaa peli. Kulta on kyllä kivaa. Mut mä en voi hakata sitä, kun mulla ei oo rautahakkuu. Jos sä kuolet, sä menetät kaikki sun luutit, eli muut saa ne luutit. Mä yritän nyt löytää sitä rautaa. Kun mä sanoin rautaa, mä oikeesti sain rautaa. Kuinka paljon? Oh yeah, tässä on paljon. Tässä on kai 5, ei 6 kai. En mä tiedä kuinka paljon tässä on, mutta katsotaan. Nää äänet pelottaa oikeesti. Miks tää peli laittaa näitä luola ääniä? Miks se laittaa ne? Haluuks tää peli vaan pelotella? Ei mua pelota, kun tää on niinku, tässä on muita pelaajia. Jos joku tulis, niin no. Ei se on niin pelottavaa. Mitä? 12 rautaa salatetaan nytte. Katsotaan tehdään sillä aikaa vähän pikaksei. Voi tässä käyttää vähän mun puuta hyvin, et mä en no, käytä kaikki. Tehdään 2 pikaksei, et me voidaan sitten. Mä oon niin tyhmä. Mun ei pitänyt tehdä rautahakkuu. Mä tein vahingossa kivihakkuu. Me käytiin oikeesti ihan sikana puuta. No 2 puuta, mutta mulla on enää 4. Noin. Mä säästän nää hakut. Jos jotain tapahtuu, niin mulla on sit ainakin hakkuja. Vitsi, mulla on enää 2 puuta. Elikkä sille ei voi tehdä paljon mitään, mut joo. Yritetään nyt selviytyä. Jos mä selviydyn, niin se on aika hyvä. Okay. Mä en käytä mun rautaa. Jos ette kuulu mua äsken, mä en tiedä mitä tapahtuu. Tää vitsi peli vaan mykistää. Ihan sama. Se ei enää mykistä. Ja rautaa heti! Tää on OP. Mä haluun kyllä rautaa tosi paljon. Tää peli ei voi olla tosi. Antaa mulle rautaa, kun mä pyydän. Mä haluun tehdä silti timanttikaman. Joo, ei se ollut tuhlausta tehdä noit 2 kivihakkuu, kun kattokaa mä voin mennä vaan näin. Mä kaivan niin kauan, että mä oon 0 kuutiossa. Niin joo, elikkä vielä. Ai, tässä on bedrocki. Bedrocki jo. Mä mennä. Timantti! Jee! Oikeesti. Tässä on niin paljon. Mikä mahdollisuus oikeesti? Mikä mahdollisuus tossa? Heitä kun mä kaivan tähän suuntaan heti. Mut timantti tarkoittaa, että täällä on lähellä laavaa, niin pitää olla vähän varovainen. Kun miettikää mun ekat timantit. Mä haluan kyllä tehdä kaikki timanttiaromanit kyllä. Että mä tarviin ainakin 24 timanttia täytyisiin timanttiarmoreihin. Joo. Jos sä haluut nähdä lisää tästä, niin... What's up, bro? Tää on vähän tylsä. Jos sä niinku haluut nähdä enemmän, kun mä niinku etin timantteita Slifepaatis, laita kommentteihin vaan. Joo. Oh yeah! Kattokaa! Siinä on mun... Kattokaa, kuin vähän mä oon kaivannut. Mulla on jo timantti. Oh my god, se on tämmönen jätti. Oh my god! Näin pieni ja 11 timaa. Oh my god. Tää peli ei oo tosissaan. Jos sä löydät timantin, kannattaa kaivaa sun vieressä.
kattokaa, kannatte kaivaa sun vierelle, kun siellä voi olla niinku timanttia. Siellä voi olla jäänyt timanttia. Niinku miettikää. Kattokaa, täällä on taas timanttia. Hei, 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 hei. 14 timanttia, näin lyhyt reitti. Niinku, jos sä haluut pelata mukaan, niin tuu vaikka tänne ja näet sen mainin. Katsotaan, onko se vielä täällä. Jos sä nyt katsot tätä mun liveä tai mun video tai ihan sama, niin tuu näihin koordinaatteihin tuolla ylhäällä näkyy ja no, sähän on täällä sitten heti ja tässä on main. Mä ehkä teen jonkun yllätyksen, se kuka ekana tulee tänne. Kattoon tätä. Mä jätän sinne vaikka no jotain kultaa, timanttia, jotain mä jätän. Sä voit olla sulla on mahdollista voittaa se. Mä en voinut äsken hakata. Tuli vähän. Sing sing! Timantteja. Oh yeah. Miks nää on näin aina isoja? 19 timanttia. Ja näin pieni, katkaa. Näin pieni, 19 timanttia. Kannattaa tulla mainaa. Jos sä haluat jatkaa tätä mainia tässä, kannattaa tulla. Täältä saa ihan sikana timanttia, jos sä mainaat tässä. Oikeesti miettikää, 19 timanttia näin pieni. Ei tää peli. Ei tää peli voi olla tosissaan. Antaako se mulle timantteja? Vaikka toi oli 2, niin se oli silti hienoa, kun tässä oli varmaan ne vikat timantit ja tässä on nyt uudet ja puhut. Näin pieni, että meillä on jo 21 timanttia. Näin pieni. Ja, oo. Joo, kannattaa kaivaa tossa. Kattokaa. Kannattaa tehdä joku, jos sä haluut, että tehdä mulla joku pikku beissin tässä, niin tee vaan. Joo, ei tässä varmaan mitään enää. 22 timanttia. Heippa kepit. Pam. Me kohtaa tonne hakkaa lisää puuta. Kannattaa muuten kyykätä, jos joku mainaa, niin se näkee sen nimeä ja tulee helpoa tappaa nyt. Paitsi jos on jotkut timanttikamat, niin joo. Ja kattokaa. Ei se oo, se oli vaan 1. Jos se olisi ollut 2, mulla olisi nyt täydet timanttikamat. Tässä voi olla silti lisää jotain timantteja. No, rauta on ok. Mä jätän teille tän raudan. Te voitte tulla hakemaan tän raudan. Kun mä en nyt tarvi rautaa, mä en nyt kerään timantteja. Ja mulla on jo hyvin rautaa. Miten? Mä hakkaan tästä, niin tästä tulee vielä vähän rautaa tossa seinällä. Mä voin tehdä fullin! Mä voin tehdä täydet timanttikamat. Niinku näin nopeaa. Panssari. Mä haluan tehdä nää hitaasti, et mä en vahingossakaan misplaysaa. Et mä en tee niinku joku teki niinku joku 500 ousu. Vahingossa. Ja pum. Ja vika. Ja 3, 2, 1 ja pum! Pum! Kattokaa mua kuin hieno mä oon. Yeah. Mä yritän tehdä kuin timanttikamatkin myös, et niinku hakkuu miakkakirves. Ja mitä tää, oh my god. Tää antaa mun tehdä lapio, mutta en mä halua tehdä lapioa vielä, mä haluan tehdä miakan. Ja mä aion kuitenkin tehdä lumouspöydänkin. Mä yritän tehdä niin monta asiaa kuin mä voin tässä videossa, niin joo. Tässä tulee timantti. Mä tiedän, että tässä tulee. Kattokaa. Kannattaa kaivaa 5:sesta sleepwalkissa. Niinku normimaailmassa kannattaa kaivaa niinku joku -60 jotain. -50 tai -60 tai jotain. Mut tässä sleepwalkissa on bedrock jo tässä kohtaa, niin kannattaa tulla tähän kohtaan kaivaa. Näitte, mä jo vielä näen vähän ja mulla on jo no, täydet timanttikamat, eli 25 timanttia. Ja me saadaan hakkaa. Nyt peli oikeesti. Oh my.
Oh my god. Se on tämmönen jätti. Se on tämmönen jätti. Ei tää koskaan lopu. Tossa yhdessä oli 12 te. Okei, joo. Se toinen katsoja kyllä lähti, mutta ihan sama. Ihan sama kuin kattokaa. Mä saan tehty vähän kuin koska mun puut loppuvat ihan sama. En käytä muhan. Joo, täällä on vähän sulle hiiltä, ainakin rautaa ja rautaa ja hiiltä. Joo, kannattaa tulla. Mä aion tehdä sen aarteen, että joku löytää sen, että se saa sitten palkinnon. Mennään nyt sinne laavan luokse. En ees oo kaivannut paljon. Joo. Eli lopeta nää äänet. Mä laitan ne äänet pois. Mä en ainakaan kuule niitä ääniä, mut en tiedä susta. En tiedä susta kuuleksani. Ja tää luolassa löytyy kultaa hiiltä ja jotain. Ainakin kultaa ja hiiltä. Eiks tää ookki aika OP paikka kaivaa? Tässä on vaan yks laava. Au. Oo, on tuolla lisää. Vittu. Ouch. Mitä mä... Mitä se vesi on? Okei, enää vettä. Bro! Mitä mä... Please. Älä kuule. Mä menen nyt. Täällä on obsidiania. Mä haluan tähän vesijämpäriin ainakin. No en halukkaan. Meidän pitää saada 4 obsidiaania. Uudella timantinpikaksella. Hyvä. Mä oon kyykys kuitenkin, että mä en tipu laavaa. Kannattaa olla aina kyykys, kun sä kaivat obsidiaania, niin jos siinä on vaikka laavaa. Tälleen. Ja vielä yksi tai vika obsidiaa, niin me saadaan sitten lumouspöytä. Me tarvitaan kuitenkin lapislasuri. Ja te ihmettelette, mistä te saatte sitä. Yleensä täältä alhaalta. Sä oot Java Edition pelaaja, niin sä saat sen kyläläiseltä. Mä en tiedä Petrokisit, ainakin Javassa on sen kyläläiseltä. Ärsyttänyt. Oikeesti on ihan ärsyttänyt. Kaikki nyt sanoo niitä ärsyttäviksi. Mun parkour pro. Sä ihmettelet, miksi mä menen näin varovasti tää vaan. Sen takia, koska mä en halua kuolla. Mulla on aika lovit hoopet. Kivihakkuulla, jos mulla on rautahakku. Mullahan on jo timanttika. Mä en paljon ääniä niin laita nyt, kun soitti tähän tälle. Ei kun ei laita itse asiassa. Kuitenkin 10 on tarpeeksi timantteja. Niin jo. Jos sä ihmettele, miksi mä en käytä mun timanttihakku. Mä haluun eka lumota sen, että se ei voi mennä rikki. Kun sä et voi mun mielestä korjata sitä, vai voiko sä tehdä anvileittäs? Mä en muista, voiko sä tehdä anvileittäs. Nyt joo, eli mennään tästä ylös. Mennään kyykys, et kukaan enää mun lappuu. Okei joo, jos sä haluut tulla, niin mennä noihin koordinaatteihin äsken. Ne on suunnilleen nää koordinaatit, mut sä vaan meet alaspäin, niin joo. Jos sä lifeboatissa voi löytää niistä miksi himputin arkuista, mitkä spannaa randomisti. Joo. Kato vaikka YouTubessa, miten löytää niitä himputin aarteita. Täällä on irti.
miettikää. Mä menin tuolta jostain ja mä tulin tänne ylös. Oh, nyt etsitään seuraava haaste. Ehkä, no, seuraava haaste voisi olla hiiliä. Siis ruokaa. Se ehkä vaan tipahtaa. Sit mennään vaan näihin koordinaatteihin. Tehdään nyt se... Miksi mä menen näin? Miksi mä en mene varovasti? Äsken mä vaan menin silleen pam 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 pam. Joo, mulla olisi ollut jotkut täydet HP:t tai jotain. 10 timanttia. Mä en todellakaan halua menettää. Luulin, että mä näin niilapun tuolla, mutta en nähnyt hyvä. Se on kestää vaan, ei edes puolta tuntia. Oikeesti joku puoli tuntia vaan, että sä niin saat täydet timanttikamat. Sä voit olla nopeempikin. Mä en halua tehdä sitä timanttimiakkaa vielä. Oh no. Mä en halua tehdä sitä timanttimiakkaa vielä. Netherportaali. Hyvä. Tässä ei voi niinku ottaa omaa aluetta. Että no, sitten se kukaan. Kaikki voi vaan tulla rikkoon sun talot, ryöstään sun luulet, elikkä joo, ei kannata ehkä tehdä taloa tai mitään. Tai ehkä jonnekin tonne alas, mutta joo. Kana! Ou! Oh, ou! Oh. Mä unohdin, että mun piti ottaa eläimiä. Ruokaa tänne! What? Sentä ei kuollu. 4 kanaa, et totta sit taas. Tää on oikeesti tosi hyvä. Mä teen jonkun aarearkun piiloon, et sun pitää sitten etsiä se vähän. Joo, paitsi et kun sä voisit katsoa tästä vaan livestä vaan, et missä se on. Keppeä tästä. Tää mykisi taas, mutta tää peli huijaa mua oikeesti. Tästä kirves ja miakka. Mitä vittua mä teen? Mitä oikeesti mä teen? Mä tekemässä jonkun... En mä tiedä. Voiko aina puhuta siitä? Tossa mä säikähän mä tipun timanttihaku jonnekin. Ja täällä on mun paistettu kanat listoit. Nyt syödään näissä. Hyvä. Mä teen nyt sen arkun. Mä sanoin teille, että mä teen. Elikkä tehdään aluksi arkku. Te voitte kyllä katsoa nää koordinaatit, mutta eka kuka löytää tän, niin voitte. Ai jaa, ai jaa, et todellakaan hyväksi. Tässä on se arkku näissä koordinaateissa ja täällä on vähän kiveä, kultaa, oho, siis timantteja. Vähän random juttu, johon tuota ei voi laittaa kuitenkaan. Tää on vähän työkalui sulle, jos sä haluut aloittaa, niin joo. Okay. 19 tuntia 33 minuuttia, niin tää restarttaa. TP accept. What? Mitä mä laitoin? Okay. Ai niin, mä olin tyhmä. 19 tunnin päästä, niin... sit mä menetän mun kaikki kamat. TP accept. Jos täällä on rautakamat, ei jumaa. Oikees! Ja sä lähtis, okay. Ihan sama, mä en sanon. Mä olisin vaan ollut silleen, oh, mitä sä täällä haluut teleporttailla, kuule, oi. Tuossa on kana ihan tuolla. Täällä on kylä. Tai on. Tää on, onks tää vanha kylä? On. Missä on vanha ihminen, kun tullaan. Kattokaa nyt näitä taloja. Nää on niin hienoja.
Oh, tietenkin tää on bordelli. Tiedät. Bro. No, se on tässä. Se oli tässä videossa. Jos sä tykkäsit tästä videosta. Yeah. Ei se loppunut tähän. What the fuck? Se loppunut tähän. Se on 0 online. What the hell? Oh shit. Oh, ow! What the fuck? Senkä pisen ei parvella mene mitenkään sekka. Pistä kakne. Kuka me menee? Meiks me lifeboatin Skyblockiin vai Kubecraftin Skyblockiin? Lifeboatin Skyblockiin. Mä menen Kubecraftin. Mä tiedän miksi, mutta mä haluun saada 100 000 rahaa. Se on aika hieno saavutus. Skupolok. Yritän tehdä näitä questeja. En mä osaa näitä tehdä. Tää on aika easy. 50 raapiippii. Tätäkin menet 16. Tää on outo. Tässä pitää kerätä 50 omenaa. En mä edes tiedä miten kerätään omenaita. Oikein. Mä huijaan teitä. Okei, mitä? Näistä on paljon rahaa. Mä en jaksakaan saa, mutta mä tiedän miksi. Ja tätä tääkin tekee. Mitä on se reili, mitä mä pelaan? Mä näen lifeboatin. Mä näen lifeboatin Sky Blöökkiin. Blöökkiin. Mitäisikö sinne? Tonut tässä on päivä. Toivottavasti tää tonut tässä on päivä toimii. Miksi? Tää ei koskaan lopu. Tää ei koskaan päästä mua. Tää peli on niin ärsyttävä. Miksi ei päästä mua sinne? Minä Skype. Oissa. Okei, mennään Penguin GG. Jos sä ihmettelet mikä tää serveri on. Tää on semmonen, missä on survivaali ja Skyblock. Kun sä pelaat Minecraftia piilaike. No mitä Mitä hell? Mikä veemuhiiri on? Mikä vit? On Minecraft on vähän